Hello, täällä Lensku. Kesäloma rupeaa olemaan kohta loppuun. Ja se harmittaa. Mutta toisaalta ei. Koska mä ootin, että mä pääsen kouluun. Koska meillä alkaa uusi aine, ruotsi. Mutta joo. Mä oon saanut ikioman omilla rahoilla ostetun kaverin, joka tuolla rapsuttaa korvansa nytten. Raapii korvansa. Se on sellainen pieni, mustavalkea, pitkä korva. Se elää noin 12-5 vuotta. 5-12 vuotta. Mä en osaa puhua. Mutta joo, ja pahoittelen tämä valaistus tässä, koska tuossa on tuo lamppu. Tuossa. Ja sitten tuolla vielä peili tuossa. Mutta joo. Tiikeri. Joo, ja tuo äskeinen ei ollut se, mitä minä oikeasti tarkoitin. Se oli meidän kissa. Tässä tämän päällä ei kuulu. Nyt kuuluu. Mutta tällainen häkki. Ja kuka siellä on? Siellä on kani. Minun ikioma ruskea silmäkani. Sitten mä saan yhdellä kädellä tätä auki, no nyt sain. Ihana tyttö. Mutta tää on tyttö, kani, Appa nimeltään, ja se on juonut hirveästi vettä. Se on Appa-puputtaja, meriläinen koko nimeltään. Ja mä kutsun sitä Apaksi. Se on tyttö. Tuolla on sitten heinäkaukalo tuossa. Tuossa on vesi, mikä tää onkaan, pullo. Ei kyllä näytä siltä. Ja tästä tulee vettä. Ei ette varmaan näe, mutta tuossa on tämmönen pikkuinen väkä ja siitä tulee sitten vettä. Sitten tuolla on ruokaa sille. Porkkana, näkkäriä. Sitten ihan oikeata kaniruokaa. Eikö se noita syö? Oho. Ja sitten tuolla on, mitä nyt onkaan. Tuossa tulit sanomaan katsojille moi. Niin tuolla on, mitä nyt ne onkaan. Jotain pajuja, risuja, mitä jänikselle kanajille voi syöttää. Ja tuossa on sitten sen lelu. Ja täällä ei ole sille taloa, missä voi mennä suojaan, koska ei ole vielä keritty ehtimään, koska me haettiin tämä Appa nimittäin eilen. Eli 6.8. Niin. Nyt se muistuttaa siellä sitä juttua, mutta tällainen ihan valtavan suuri häkki sille. Se on tuolla tällainen täällä viileässä. Sano Appa moi. Ja oikeesti, jos ette ole koskaan nähnyt kaninkakkaa, niin se on tuo iso kolmio tuossa, tai mikä toi onkaan toi. Ei ole sitä, mutta esimerkiksi noi tuossa on kaninpapanoita. Ja ne on oikeasti kovia. Mä oon kerännyt noita aika monta tuhatta näillä hanskoilla. Tai hanskalla. Ja siellä se sitten on. Se tuntuu niin ihanalta siltä. Joo, ja mä käytin tässä just äsken kaupassa, joten katsotaan mitä me ostettiin minun rakkaalle appakullalleni. Mutta ekaks, en tiedä miksi mä sanon aluksi, mutta ostettiin ekaksi sille tällaista ruokaa, kanien ryöpit, joten ruokaa. Mä tykkään aina näistä kuvista. Ne on jotenkin kivoja. Pahoittelen tuo äskeinen, jos kuulitte sellaista ääntä, koska se on minun äitini, joka kävi kysymässä tuosta yhdestä heinästä, jota en osaa selittää. Sitten me otettiin tällaisia herkkutikkuja, jotka on hedelmätikkuja, tuollaisia. Ja sitten tuossa on tällainen koukku ja
puu siinä päässä. Hui. Ja sitten jätettiin tällaisia hedelmän, omenan makuisia. No oikein kyllä omenan makuisia, mutta hedelmiä myöskin. Niin omenan, hedelmän makuisia tällaisia nappuloita, jotka näyttää ihan köntsiltä. Ja miksi me ostettiin näitä, niin se on siihen, että kun toi kani on meillä, niin sillä on hirveän terveet kynnet. Me kyllä leikataan ne, mutta kumminkin niin se ei uskalla olla sylissä vielä. Se pelkää olla sylissä. Se niinku potkii ja raapia silleen ja sitten niinku se ei uskalla olla sylissä. Niin sen takia ostettiin näitä, että sitten se uskoisi, että sylissä ei ole mitään hätää. Ei ole mitään vaaraa sylissä. Ja sitten mä mietin kauan ja hartaasti, että missä on tämä pussi, jossa on tämä suolakivi. Tää valkoinen on se kivi, luultavasti on. Ja sitten tää on joku, mikä tää onkaan. Luen kohta itselleni. Mutta joo. Meillä ei ollut mitään näistä. Hetkonen. Yksi puuttuu vielä. Ja kunnolla purua. Siis kattokaa vaikka. Mun käsi on niinku... En mä nyt saa tätä niin kauas, mutta... Toi on siis valtavan suuri. Verratkaa noihin. Ihan siis... Valtavan suuri. Mut kumminkin... Meillä ei ollut mitään näitä. Paitsi tällaista. Tällainen paitsi pienempi. Koska mä selitän joskus muulloin seuraavassa videossa. Joskus toisessa videossa. Niin meillä ei ollut mitään näitä. Niin me ostettiin sitten näitä. Siis me eka ostettiin toi kani. Meillä oli purua vaan ja sitten sellainen kuppi. Ruokakuppi, johon laitetaan noita. Niin meillä oli vaan purua ja se kuppi. Ja ruokaa. Tollasta. Mutta sellaista tämmöstä. Niin. Me ostettiin sitten nämä loput sitten jälkikäteen. Kun me otettiin eilen se kani. Ja meillä oli ennen sitä kania sitä ruokaa, tuollaista purua ja sitten se kuppi. Niin me otettiin sitten jälkikäteen nämä. Että hyvin menee. Appa. Ai niin ja muutes. Me ostettiin myös heinää. Se on jotain mitä heinää onkaan. Ja nyt se on 10 minuuttia tuossa jauhannut Mutta sitä on siis tossa. Ihana appa. Kun mä vähän huolestuin siitä, kun appa söi hirveästi niinku ruokaa tuolla, ei näkkäriä eikä porkkana, koska porkkana eikä näkkäriä siellä vielä ollut, mutta kumminkin ruokaa. Se söi monta, mitä nyt ei annosta eikä sen sellaista, mutta siis kauan söi varmaan 15 minuuttia söi niitä. Niin sitten kun tunnin jälkeen, niin mä rupesin vähän olemaan silleen, että kun se ei ole kakkinut, että onko sillä joku suolitukos. Kun mä en ole lukenut paljon kaneessa, niin sitten te rupeatte heti valittaa sille. No kun se tarkoittaa sitä, että kun silloin sitä jätetään ja että sillä tulee ja silloin sitä Mutta mä oon kyllä lukenut jonkun verran kaneista, mutta mun pitää lukea vielä vähän. Mä oon puolet ehkä lukenut. Mutta en ole vielä siihen kohtaan päässyt, että... Tai sitten sillä on joku ongelma. Sulla on ongelma. Hei. Se on ihana pappa, akka. Sillä on kaulassa siis sellainen valkoinen kaulapanta, niin kun, mutta se ei niin kuin yllä koko sen niin kuin niskaan asti, ei yllä. Mä voin koittaa näyttää. Tuossa näkyy vähän sitä valkoista, mä en tiedä mitä mä tän saan. Apua. Tuolla. Ongelmia. En tiedä näkyykö, koska itse en yltänyt katsomaan tätä. Mutta joo, siellä se nyt nakertaa sitä. Pitää noita pajuja hakea lisää ja sitten noita. Tai no, pajuja on kyllä tossa, mutta niinku. Sitten pitää tyhjentää se häkki, kun se on. Siellä on papana armeija taas. Niin kuin tänä aamuna. Mutta laittakaa kommentteihin kysymyksiä apasta, että
Vaikka te kyllä tiedätte, mikä sen nimi on, mutta tää on esimerkki, että mikä on sen nimi. Ja niin edespäin. Mutta 10 minuuttia tuli nytten äsken täyteen, jotenka minä lopetan tämän videon tähän, koska minulla ei ole mitään muuta, mitä minä teille esittäisin. Mutta toivottavasti teillä menee hyvin kesälomaa. Ja joo, Appa toivottaa myös hyvää loppulomaa ja kouluun valmistautumista. Mutta joo, jätetään Appa syömään. Ai niin, luukku pitää laittaa kiinni. Mutta joo. Tässä oli tämä video. Toivottavasti tykkäsitte. Ja jos tahatte lisää tällaisia videoita, niin laittakaa ihmeessä tykkäystä. Ja jos ette ole tilanneet mun kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä, koska tahdon. Onko sulla ongelma? Varmaan suurikin. Mutta jätetään Appa nytten syömään rauhassa ja tekemään papanoita siellä rauhassa, niin ja bye bye, se oli Lentsku, moi!